psykokinesiologia löytää, mikä estää sinun paranemisprosessia. Hei, minä olen Minja Zeus, täydentävän terveydenhuollon ammattilainen psykokinesiologi ja Kioptima-alustan perustaja. Oletko sinä tuskaillut, mikä on sinun oireidesi syynä? Onko se sitten tunne, henkinen tai fyysinen oire, minkä kanssa kamppailet? Oletko sinä tietoinen, että meidän alitajunnassamme on kaikki vastaukset? Ja että sinulla on mahdollisuus kommunikoida oman alitajuntasi kanssa ART, eli Autonomic Response Testingin avulla. Eli se tarkoittaa autonomisen vastuksen testauksella. Me kutsumme sitä Kioptimassa lihastestaukseksi, koska se on helpompi sanoa eri kielillä. Meidän autonominen hermostojärjestelmämme on kykenevä jännittämään ja rentouttamaan lihaksen. Kas näin. Tai näin. Tein testauksen. Kerron sinulle myöhemmin, mitä se tarkoittaa. Mutta lääkäri Dietrich Linhardt kehitti psykokinesiologian vuonna 1985. Ja hän alkoi opettaa tätä tekniikkaa vuonna 1990 lääkäreille ja naturopaateille Saksassa. Tällä hetkellä Dietrich Linhardt asustaa Sveitsissä ja hoitaa myöskin Amerikassa potilaitaan. Lääkäri Dietrich Linhardt on neurologisiin sairauksiin erikoistunut lääkäri, mutta myös psykoterapeutti ja myös homeopaatti. Psykokinesiologia toimii täysin eri tavalla kuin useat muut kinesiologiasuuntaukset. Psykokinesiologia ei ole hoitomuoto. Psykokinesiologia on analysointiväline ja tekniikka, joka on hyvin tarkka, jota monet eri ammattilaiset voivat työssään käyttää, kuten esimerkiksi hammaslääkärit, osteopaatit, lääkärit, ravintoterapeutit ja niin edelleen. Psykokinesiologian oppiminen oli hyvin vaikeaa. Minulla meni 4 vuotta siihen. Elikkä ja erona näihin muihin kinesiologioihin meillä on näitä välineitä, jotka hyvin pitkälle muuttavat tämän tehokkuuden tässä hoidossa. Eli esimerkiksi ilman tätä vahvistinta ja puolifiltteriä me ei voida löytää niitä todella syvimpiä esteitä sille paranemiselle. Eli jos sinä et käytä psykokinesiologiaa, kinesiologia ei ole sama asia. Itse olen tehnyt psykokinesiologiaa ja vastaanottanut hoitoa vuodesta 2013. Ja tulen kertomaan teille jakamaan asiakkaideni loistavia tuloksia esimerkiksi fobioissa, itsetunnon kohentamisessa, verenpaineen hoidossa, kiputilojen hoidossa, jopa syövän jälkeisissä tiloissa. Meille kuitenkin tärkeintä on hoitaa tällä hetkellä asiakkaita, ja nyt kysyntä on kovaa, niin teemme näitä töitä heti, kun aina pystymme. Itsetunto-ongelmathan vaikuttaa kaikkeen elämässäsi, siksi olen luonut myös itsetuntoa menestystä kurssin. Kannattaa katsoa siitäkin linkki. Ja saadaksesi aloitettua psykokinesiologia. Käydään vielä läpi ensin, että mitä psykokinesiologialla voi hoitaa. Eli psykokinesiologialla voidaan hoitaa ja analysoida 7 tekijää. Itse asiassa hoito on erilaisia tekniikoita tämän analysoinnin sisällä, jos ollaan tarkkoja. Eli pystytään analysoimaan psyykkeen tason traumat ja sitten erilaisilla tekniikoilla hoitamaan ne, on ne alitajuisia tai tiedostamattomia tai tietoisia. Energeettiset tukkeumat ja häiriöt, kuten esimerkiksi arvet, vedetyt hampaat, loukkaantumiset.
Kolme, ruoka-aine- ja ympäristöallergiat, kuten gluteeni, kaseini, huonepöly, siitepöly, kissa, koira, metallit, kemikaalit, lääkkeet ja niin edelleen. Geopatia ja sähköstressi. No sähkö, niin kuin rasitus on lisääntynyt 30 miljoonaa kertaiseksi noin 10-20 vuoden aikana. Se on kaikille selvä ongelma tänä päivänä. Myrkkyrasite, ulkoiset myrkkyrasitteet, raskasmetallit, liuottimet, lääkkeiden ylijäämät, hiusväri, petrokemikaalit, puunsuoja-aineet. Ja tietysti biotoksiinit, virusten, bakteerien, loisten, sienien, jäterasite, kehon omat kuona-aineet ja home. Puutostilat, proteiini, rasva, apot, biologiset hiiliapot, hivenaineet, vitamiinit, ensyymit, vesi, happi ja niin edelleen. Ja aika mielenkiintoista on, että me saamme psykokinesiologialla lähes identtiset tulokset verikokeisiin verrattuna. Totta kai saat Nordic Laboratoriesilta verikokeet kotiisi otettua, mutta on tosi kallista leikkiä. Psykokinesiologialla säästät paljon rahaa. Ja rakenteelliset ongelmat, eli okkiluusio, eli purenta, nikamat, lantioasento ja niin edelleen. Nämä kaikki saat selville psykokinesiologian avulla ja kaikki tämä hoito voidaan tehdä sinulle kotiin käsin videopuhelun kautta. Minä toimin silloin hoitajana, mutta sijaishoidettavana henkilönä, jolloin teen hoitotaputukset ja muut hoidon omalle keholleni. Ja koska hoito tapahtuu sinun mielessäsi, ei siis haittaa, olemmeko kasvokkain vai emme. Tässä universumissa kaikki on yhtä, joten sinun sijainnillasi ei ole merkitystä. Hei, muista peukuttaa videota ja kirjautua kanavalle ja laita huomiokello kilkattamaan, niin kuulet, kun meillä tulee seuraava video. Ja pyydän, jos tiedät henkilön, joka hyötyisi tästä videosta tai joka kamppailee erittäin hankalien terveysongelmien kanssa eikä pääse eteenpäin, on kuin juoksu hiekassa juoksi, niin jaa nyt ihmeessä tämä video hänelle. Itse en olisi tässä ilman psykokinesiologiaa. Kiitos paljon. Hei, nähdään seuraavalla videolla.